Aloitetaanpa tämäkin tilaisuus ihan rukouksella. Niin Herra, me kiitämme sinua, että olemme saaneet tulla tässä ja saaneet olla tässä ja nytkin vielä tässä sinun pyhien kasvoisi edessä. Ja kiitos siitä, että sinä tähän asti olet ollut meidän kanssamme. Ja tätä ihmeellistä armoa me pyydämme myöskin tästä eteenpäin. Että sinä tulisit tähän meidän keskellemme, siunaisit nämä ajatukset, siunaisit omalla läsnäolollasi meille jokaiselle. Ja että kun tältä sitten joskus jossakin vaiheessa poistumme kotia kohden, niin me voisimme kertoa, että Herra elää ja rakastaa. Hän on sama, mikä hän oli eilen, on myöskin tänään ja myöskin huomenna. Herra, sinun kanssasi on ihmeellisen hienomaa tätä matkaa, taivasmatkaa tehdä. Mutta jos toisinpäin, että me joudumme sitä tekemään yksin, niin me eksymme. Anna tämän sanan, joka täällä nyt esillä on, niin anna sen olla oikein semmoinen virvoittava sana meidän elämäämme. Ihan niin kuin psalmissa 23 David runoilee tästä juuri, että on niin ihmeellistä olla sinun kasvosi edessä. Et niin siunattua, niin suurta. Että hän ei pelkää mitään pahaa, vaikka siinä, aivan siinä äärellä onkin voimat, jotka yrittävät tuhota ja ovat tulleet tuhoamaan Davidin ja hänen porukkansa. Niin hän tuntee sitä jatkuvaa hienoa turvallisuutta. Ja Herra, mekin tarvitsemme sitä. Niin kuin täällä tänä päivänä esillä on ollut se, että meillä on hirvittäviä voimia tuossa vastassa, jotka yrittävät tuhota ensiksi meidän uskomme ja vaivuttaa meidän täydelliseen epäuskon suohon. Ja sitten vielä erota tästä taivastieltä ja lähteä sivupolluille. Mutta kiitos siitä, että sinä olet siinä vierellä meitä taluttamassa ja houkuttamassa ja muistuttamassa, että ei poistuttaisi täältä taivastieltä. Sinun nimessäsi, että tämä haluamme ja pyydämme. Aamen. No niin, minulla on tässä jonkunlainen lista näistä puhujista ja lausujista ja laulajista. Täällä sanotaan näin, että Surakan Markku, sitten Juntusen Heikki, Karttusen Olavi, sitten Piirikko täällä. Ja mitenkä tuo Väinö, Joensuun Väinö. Ja minä en muista sen sinun nimesi. Mikä se on? Salli. Niin. Pistä ylös, Salli. Anna Salli puhua ennen minua. Joo. Miksi niin? Sulla pitää olla pätevä syy. Keksi äkkiä pätevä syy. Niin, ja sitten yksi runo. Ei se runo, kun se on. No joku muu. No niin. No niin, nyt me pääsemme varmaan tässä mukavaan alkuun. Tuossa oli Heikin kanssa vähän juttu, että kumpiko meistä runoilee tässä ensin ja Arpe lankesi minulle. Eikö se niin ollut? Joo. No minulla on tässä viime aikoina, muutaman päivän aikana, ollut yksi asia, joka on aika usein tullut minun mieleeni. Ja se, tulee oikeastaan tuolta Herran rukouksesta esille. Kun siellä on tämmöinen rukous, että jos sanotaan näin, että ja anna anteeksi meidän syntimme, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Ja sitten tämä loppuosa tästä, että niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Niin se tuntuu vähän siltä, että jokuhan me pystymme tuohon. Onko meissä oikein semmoista
olisi tahtoa siihen, että me voisimme antaa anteeksi sille, joka rikkoo meitä vastaan. Kun minä ainakin ajattelin tätä omaa eloa, niin löydän itseni monta kertaa siltä Pietarin paikalta, joka tuli Jeesukselta kysymään, että kuulehan Jeesus, että kun tuossa on nyt kaveri, joka jatkuvasti härinää minua ja hyppii nenälle ja tekee juuri sellaisia tekoja, mitä ei pitäisi tehdä, niin onko minun annettava nyt anteeksi, niin kuin tämmöisessä nyt Raamatussa sanotaan täältä Mooseksen suulla, että ihan kuin 7 kertaa. Että onko niin monta kertaa annettava? Niin Jeesus sanoi sillä, että ei 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7. Se on jo aika iso luku. Kerta kaikkiaan se on iso luku. Siinä ei tule se takaraja oikeastaan esille. Tässä nyt ei sanota sitä missä ajassa, mutta minä käsittäisin näin, että se on joka vuorokaudella tämä sama asia. Että vuorokaudessa pitäisi antaa 7, jo tämän tai Mooseksen mukaan, mutta Jeesus vaatii pikkusen enemmän. Että me emme saa rajoittaa sitä, että on annettava anteeksi. Tietysti siinä liittyy nyt tätä omia väristyksiä siitä, että jos on, niin kyllä me voimme nuhdella. Mutta se on ihan eri nuhdella ja antaa anteeksi. Ja opettaja kuulee, että oletko sinä koskaan lukenut Raamatusta, että mitä siellä sanotaan tuollaisesta. Ja sanoi, että ei me kumpikaan ole täydellisiä, mutta meidän kuitenkin Raamatun sanan mukaan pitäisi pyrkiä sellaisen täydellisyyteen, Jumalan tahdon mielen mukaiseen. Kun sitten katsomme muutamia henkilöitä, joilla tämä anteeksiantamus, niin kuin Jeesuksellakin, oli aivan oma luokkansa, joka opetti tällä tavalla, niin hän sanoi näin, että sen suurimpaa rakkautta ei ole kenelläkään, että hän antaisi jo henkensä jopa vihamiehensä puolesta. Sen suurimpaa rakkautta ei ole. Ja ajatelkaa ja muistellaanpa semmoinen, kun Jeesus oli siellä ristinpuulla, niin se hirvittävissä kärsimyksissä, mitä tämä ristinpuun kuolema ihmiselle aiheuttaa. Se on siis niin hirvittävä kärsimys, että me emme sitä voi käsittää. Niin siinä kaiken kärsimyksen keskellä Jeesus huolehti monista, hän huolehti omaisistaan, mutta hän huolehti myöskin niistä ristiinnaulitsijoistaan, kun hän joutui huudahtamaan, että Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. No eivät he tienneet, jos he eivät uskossa olleet, eikä muuten tämä Raamatun sana ole syventynyt, niin kun he luulivat tekemänsä oikein, niin he tekivät juuri päinvastoin. Tämä maailman ihminen luulee tekemänsä oikein, mutta se menee aina päin seiniä. Uskova ihminen ainoastaan tietää, mikä on oikein, todellisuudessa oikein. Hänellä on nimittäin kanttia verrata näitä kahta uskossa aloaikaan ja sitten tätä aikaa, milloin me aina on uskossa, jolloin lihamieli oikein kunnolla hallitsee minua. Joo, niin tähän anteeksiantamukseen mennäksemme, niin ja vielä toinenkin esimerkki siitä, kun me muistamme, kun Stevanus, josta sanotaan, että hän oli vahva Raamatuissa. Hän tunsi Raamatun sanan ja myöskin halusi elää Raamatun sanan mukaan. Niin kun hänet sitten kivitettiin siitä kaikesta hyvästä, mitä hän oli osoittanut sille seurakunnalle, niille ihmisille, niin sillä kivien keskellä, kun vielä henki vähän pihisi, niin mitä tämä Stefanus huudattikaan? Hän huudatti sillä tavoin, että älä lue heille syyksi tätä syntiä, Isä, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Hän oli valmis anteeksi antamaan, eikä mitään heittämään tänne aivokopan ja sisälle, että se kaivisi siellä jotain semmoista katkeruuden henkeä. Vaan täysin anteeksi antamus, älä lue heille syyksi sitä syntiä. Ja miksi? Jumala oli päässyt käskyttämään tätä Stefanusta. Hän rakkaudessaan oli niin voimakas siellä sisämässä, että tämä Stefanus tiesi, että miten tässä tulla edetä. Hänellä oli tämä Jeesuksen mieli, jossa sanotaan, että anteeksi on annettava. Ja se täytyy lähteä tältä sydämestä.
Jeesus osoitti ja antoi sen esimerkin. Minä luin tässä viikolla, ja siitä se varmaan ehkä osittain johtuukin tämä anteeksiantamuksen juttu minun tähän aivosoluihin, että miten se nyt sitten on tässä ollut, kun tässä uudessa tiessä viimeisessä numerossa niin on 21 natsijohtajaa, jotka silloin olivat vahvoilla silloin, kun natsit olivat vielä vallassa siellä, niin tässä juutalaisten tuhosta juuri, kun tässä on nyt 21 niitä kaikkein hirvittävimpiä tyyppejä, jotka aiheuttivat tämän joukkosurmat näille juutalaisille. Ja sitten näihin viimeiset hetkensä, mitä tässä on. Tässä on nimittäin sen Nürnbergin vankila. Nürnbergissä oli se vankila, johon nämä natsijohtajat olivat sitten vangittu, kun tämä sota oli ohi. Ja siellä oli sitten tämmöinen kuin Burton Andrews vankilan johtajana. Ja hän sanotaan tässä, että hän tarvitsi papin tai jopa kaksi hoitamaan nyt tätä teloitettavien viimeisiä aikoja. Ja sinne sitten oli valittu tämmöinen kuin Henri Seerekkees. Oli luterilainen Missouri synodin pastori, joka toimi elämänsä aikana vankilapappina, radiopappina, sotilaspappina, natsijohtajien pappina sekä sairaalapappina. Tällainen mies oli sitten valittu hoitamaan näitä viimeisiä hetkiä. Ja hän sitten kävi näissä sellässä jatkuvasti. Ja lopulta oli niin, että he halusivat, nämä oikein kutsuivat sitten tätä pappia sinne keskustelemaan. Ja tässä minä nyt luen näitä, kun tämmöinen pitkä juttu, minä muutamia kohtia olen tähän alleviivannut. Niin kun he saivat kaikki hirtutuomion nämä 21 kaveria, niin täällä oli tämmöinen kuin Wilhelm Keitel, ja oliko Meersmastin pääkomentaja. Niin hänestä sanotaan tällä. Hirttolavalla Keitel sanoi viimeiset sanansa, joista muun muassa pyytää Jumalalta armoa Saksan kansalle. Ajatelkaa, Saksan kansalle, joka oli ollut osallisena hänen kanssaan tässä hirvittävässä työssä. Niiden jälkeen hän rukoilee pastorinsa kanssa molempien äitien opettaman rukouksen. Kristuksen veri ja vanhurskaus, se on minun kooristukseni ja kunnianviittani. Siinä seison Jumalan edessä, kun astun sisään taivaaseen. Amen. Viimeiseksi Keitel kääntyy Seerekkeeseen tämän papin päin ja sanoo: kiitän sinua ja heitä, jotka lähettivät sinut, koko sydämestäni kiitän. Ja sitten hän astui lavalle hirtettäväksi. Niin mitä minä haluan tällä sanoa sen? Niin minä haluan sanoa sen, ystävät, että niin hirvittävän paljon kuin nämä aiheuttivat kuolemaa juutalaisen omaisuuskansalle, miljoonissa, kymmenissä miljoonissa. Kuka se muistaa, että paljonko se oli se? 6 miljoonaa. 6 miljoonaa, ajatelkaa. Enemmän kuin Suomessa on porukkata. Niin kaikki vaan kylmänviileästi lihoiksi tapettiin. Niin nämä, jotka olivat vastuussa, nämä 23 henkeä pääasiassa näistä kysymyksistä, niin kun he kääntyivät Jumalan puoleen, niin mitenkä Jeesus on siinä vastassa, he pyytivät armoa, että anna anteeksi, ja Jeesuksella oli heti vastaus, hän antoi anteeksi. Ja niin kuin tässä tulee tässä kirjoituksesta esille, että varsin monet, ei kaikki, mutta monet näistä 21 kaverista saivat anteeksi annon. Ihan muutamaa päivää aikaisemmin jotta tämä hirtotuomio tuli. Ja minäpäs luen tuossa noita muutamia nimiä. Tässä vähän muistamme sen Köörik, joka oli kaikkein suurin paholainen tässä. Ja sitä hänet sanotaankin, että valtakunnan marsalkka. Hitlerin nimittämä seuraaja, josta olisi tullut Hitlerin seuraaja.
osallistui Jumalan palvelukseen, mutta kielsi lopulta kristinuskon. Ja hänellä oli vielä semmoinen, että hän teki niin kuin Juudas samanlaisen tempun. Kun hän kielsi tämän, vaikka hänelle viime hetkelläkin vielä tarjottiin, että ota Jeesus vastaan, hän sanoi, että ei käy, minä en tarvitse, minulla on omat opit. Niin Juudaksella oli kanssa omat opit. Hänellekin varmasti, jos hän olisi kääntynyt Jeesuksen puoleen, ettei olisi tappanut itseänsä, niin sitten kun Jeesus nousi ylös, niin hän olisi mennyt hänen puhutteluunsa. Niin minä jollakin lailla hyvin suurella varmuudella pystyn sanomaan, että hän olisi saanut armahduksen niin hirvittävästä teosta kuin minkä hän teki. Näin mulla on tällainen ajatus. Mutta kun pimeys oli riittävän voimakkaasti ottanut valtansa Juudaksen, niin hän tappoi itsensä ja samoin tämä Göring. Silloin kun vartijat tulivat häntä hakemaan hirtettäväksi, hän otti sen syönytin kapselin, piti suihinsa ja se oli menoa muutamassa hetkessä. Näin Göringistä sanotaan. Sitten oli tämä Joachim von Ribbentrop, joka on semmoinen tuttu nimi suomalaisillekin, koska suomalaiset joutuivat tämän Ribbentropin oppien kohteeksi. Hän oli ulkoministeri. Katui vähitellen ja palasi kirkon jäseneksi. Tässä siinä nyt ei sanota nyt hänen uskoon tulostaan, mutta kuitenkin kirkon jäseneksi on tullut takaisin. Sitten tämä Keitel, josta minä juuri kerroin, hän tuli elävästi uskoon ja todisti siitä. Sitten Hans Rank, oikeusministeri, katui ja palasi katoliseen uskoon. Hän nyt palasi katoliseen, se on nähtävästi ollut katolilainen joskus. Wilhelm Pfisk, sisäministeri, tuli uskoon päivää ennen teloitustaan. Sitten tämmöinen kuin Alfred Jort, Weismartin pääesikunnan päällikkö, kieltäytyi hengellisestä avusta. Sitten tämmöinen Ernst Kantenbrunner, pääturvallisuuspäällikkö, kerrotaan palanneen katoliseen uskoon. Sitten Alfred Rosenberg, rotuteorian pääideologi, itäisten valloitusalueiden valtakunnan ministeri, kieltäytyi hengellisestä avusta. Sitten Fritz Zaukel, työmaan hankinnan päällikkö, katui ja palasi kirkon jäseneksi. Tässä sanotaan, että luterilaiseen uskoon. No, tietysti minä sen voi sanoa, että kyllähän kirkko siellä enemmän kirkko oli, mitä se tänä päivänä on, tämä luterilainen kirkko. Sitten tämmöinen Arthur Seis Ingvart, Alankomaiden miehityskomissaari, ei katsonut koskaan jättäneensä kirkkoa, mutta oli kuitenkin mukana noissa teloitushommissa. Julius Steirekker, se on jonkun päätoimittaja, kieltäytyi hengellistä avusta, huusi viimeisillä sanoinaan Heil Hitler vielä hirttolavalla. Niin. Minä haluan tätä ystävät tähdentää sitä, että ei niin suurta syntistä ole. Vaikka saatana valehtelee monta kertaa, että sinä sitä olet niin suuri syntinen, että sinä et kelpaa enää kenellekään. Mutta ei ole niin suurta syntistä, etteikö hän kelpaa Jumalalle, Jeesukselle, jos hän todellisesti kääntyy hänen puolensa ja huutaa, Herra, armahda minua syntistä, armahda minua syntistä. Varmasti Jumala huomioi tämän. Aivan varmasti. Ja nyt vielä otettava huomioon, että et sinä ole lähes kuukka, eikä minäkään ole noita hirmutakuja tehnyt. Paljon vähemmän noin inhimillisesti ottaen, vaikka kaikki ovat kuitenkin sellaisia syntiä, että ne kadottaa ihmisen. Ne kadottaa, ellei niitä saa anteeksi. Niin näille, jotka huutavat Jumalan puolelle, annetaan anteeksi. Mutta tässä sitten just tästä anteeksi antamuksesta, mitä nyt tässä rukouksessa sanotaan, että niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Ja minä olen usein joutunut miettimään sitä, että
näin minä olisin itselleni sanonut, että Herra, että jos se niin vähäpätöistä olisi se sinun anteeksi antamuksesi, kuin minun tämä anteeksi antamukseni, niin minä en koskaan pääsisi kirkkauteen. En koskaan. Koska minun sydämeni ei koskaan vielä ole oikein niin avautunut niin, että siellä olisi mitään katkeruuden, vihan tai ylen katseen tai muun tämän tyylistä ajatusta. Vaan siellä on jatkuvasti niitä ja niitä tulee aina lisää. Mutta silloin meidän tulee ystävät muistaa se, että meillä on kuitenkin niin ihmeellinen puolustaja, että jos me katsomme häneen, niin meillä on toivoa pelastuksesta. Aivan samalla tavalla niin kuin silloin, kun tämä Israelin kansa oli siellä korpivainuksella. Ja heillä oli napina henki päällä, oikein viimeisen päällä siellä napistiin ja siitä Moosekselle tuotiin ja valitettiin oikein paljon, niin Jumala lähetti sinne käärmeitä, sinne kansan keskuuteen, myrkykäärmeitä. Ja siellä oli porukkaa kuollut ja toisia oli kuolemassa, kun ne käärmeet olivat pistelleet yhtä ja toista siellä. Niin taas tuli hätäkäteen kansalla ja he huutivat Moosesta apuun ja Mooses rukoili ja sai vastauksen siihen ja hän rakensi sen maskesta sen käärmeen. Maski on tuossa Raamatun mukaan, niin se on semmoinen myrkkyjuttu. Että se niinku semmoista myrkyllistä käärmettä oikein kuvaa. No siinähän tuossa ajatellaan, että kun se kuvaa Jeesusta, niin Jumalahan loi Jeesuksen päälle kaiken sen syntihirvittämyyden, mitä se oli. Se oli niin kuin Jeesus. Mitäkä? Tuomion metalli, mutta se on niin. Jumala desinfioiva. No niin. Joo, niin tällä viisi. Ja Jumala puhui, että kaikki, jotka katsovat tätä kuoleman kielissään, tätä myrkykäärmettä, niin he paranevat. Ja näin tapahtui. Ne paranivat, jotka katsoivat siihen myrkykäärmeeseen. Ne, jotka eivät katsoneet, eivät jaksaneet uskoa tai muuta tällaista, niin heille myrkki vaikutti ja varmasti he kuolivatkin jossakin vaiheessa. Niin tähän anteeksi antamukseen vielä, että se pitäisi olla sellaista kokonaisvaltaista meidän elämässämme, että esimerkiksi meidän rukouksemme eivät estyisi. Että on sellainen puhdas, että siellä ei ole tätä katkeruutta, eikä vihaa, ei yleen katsetta. Ja muita tällaisia kauheita ahneutta ja mitä kaikkea siitä on, niitä lihan ilmenemismuotoja. Niin Raamattu antaa ymmärtää sen, että minä en ainakaan saa sellaista niin kokonaisvaltaista yhteyttä Jumalaan, kun minä saisin, että minun sydän olisi puhdas. Että se voisi puhtaalle pöydä huutaa, että Herra, Isä, Appa, Isä. Että se on tämmöinen lapsen ja isän suhde. Ja noin. Minä olen sitä ajatellut, että niin me emme ehkä koskaan pääse ihan sille asteelle, että meidän sisimmässämme olisi tämä anteeksiantamus ihan sitä luokkaa lähellekään, mitä se Jeesuksella oli ja tälläkin Stefanuksella. Mutta kun minä tiedän myöskin näin, että roomalaiskirja kertoo tällaisen ihmeellisen seikan, että niin kuin yhden ihmisen kautta syntiteki tuli maailmaan. Sillä kun ystävä, et sinä ollut tekemässä sitä rikkomusta sillä paratiisissa. Aadam teki sen 6000 vuotta sitten. Mutta sinä kannat tämän Aadamin rikkomusten seurauksia. Se kaikki se hirvittävyys, mikä nyt sitten Aadamista ja Eevasta poistui, se pyhä henki ja muu, tämä yhteys Jumalaan, sen karpas tuli pois ja tilalle tuli tämä tila, missä me elämme. Jota tämä lihallisuus, jota saatana tavallaan hallitsee. Niin, tämä toinen Aadam sitten, jota Jeesus edustaa, kun hän toi sitten tullessaan tämän armahduksen,
niin hänen tämä voittotyönsä, tämä sovituksensa, se luetaan sinun ja minun päälle. Ja mitä se on seurauksena? Se on seurauksena sitä, että kun se anteeksiantamus ja tämä puoli, niin luetaan sinun seuraksi. Eli kun Jumala katsoo sitten, niin hän näkee, että siellä on nämä Jeesuksen hyvät työt, ne on sitä niin kuin ensimmäisen näkyvissä. Ja ne peittää tuota tämän anteeksi antamattomuuden, joka meillä ei ole ollut korkeassa kurssissa. Kyllähän tämä isä haluaisi siitä, että tuota noin, niin meidän sydämemme olisi näin anteeksi antava, mutta niin kauan kuin me tässä lihallisuudessa olemme, niin kyllä siellä on myöskin sitä anteeksi antamattomuutta. Sitä voi jokainen testata, että tuota noin, niin montako kertaa, jos on oikein semmoinen ihminen sinun tuttava piirissäsi, joka ärsyttää viimeisen päälle minua ja sinua. Ja sinä olet päivittäisen kanssa tekemisissä. Niin mikä se suhtautuminen sitten on? Jääkö sitten kaivelemaan jokaisesta rikkeestä aina lisää ja lisää? Ja vaikka minä sanonkin näin, että minä annan anteeksi ja tällä tavalla, niin nyt on otettava huomioon, että onko se todellisuutta myöskin täällä sydämessä. Minä voin hyvin helposti sanoa, että joo, kaikki on anteeksi annut, kaikki on ok, ei mitään, lähdetään puhtolta pöydältä. Mutta siellä kaipaa kummallinen katkeruuden siemen. Se ei ole lähtenyt sieltä. Sydämme on pitkä matka. niin tämmöisiä ajatuksia, ystävät, että minä rukoilen itselleni ja rukoilen toinen toisillemme sellaista anteeksi antavaa mieltä, pitkämielisyyttä ja mitä kaikkea siihen kuuluikaan siihen hienoon rakkausjuttuun, mitä tuolla korintolaiskirjassa tulee se, että mitä se on tämä todellinen rakkaus. Se on pitkämielinen ja se on armelias ja se on kaikkea muuta samankaltaista. Se antaa anteeksi eikä vihottele ja tällä viisi. Että meidän pitäisi pyrkiä tuohon. Ja minä väitän näin, ystävät, että vaikka me ollaan melkoisessa pommituksessa sitten vihollisen puolelta, niin se on kuitenkin elämää, josta me nautimme. Ja kiitosmielisyyttä tulee joka tapauksessa. Kun olemme sellaisella taivastiellä. No, tällaisia ajatuksia mulle tuli tässä nyt tuosta mieleen tuosta anteeksi antamuksesta. Ja sitten me käännymme, Heikki, sinun puoleesi.